Joo. Mä tulin vähän niinku joulua pakoa tänne, mutta en mä usko, että sitä voi paeta millään tavoin tähän aikaan vuodesta. Ainakaan näillä koristeilla. No niin, Lola. Mun pomo pakotti mut siis... Merry Christmas, motherfuckers! Morjesta, Niko. Moro! Hei, tunnetteko toisianne? Tässä on Niko Blind Channelista, Elias Kaskinen. Terve! Hauska nähdä. Et ole ennen tavannut. Ei vissiin. Ei me kyllä olla. Ei varmaan olla. Ootteko te jouluihmisiä? Hei, skool. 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 Hyvää joulua. Ootteko te jouluihmisiä? Mä oon kyllä ihan jouluihminen. Mä oon aina digannut. Se on jotenkin silleen, tai perhejuhla ja sitten on tosi perheihminen. Sitten mulla on sisaruksissa kanssa on sellaisia niinkö maailmanmatkaajia, niin se on se yksi aika vuodessa tavallaan, kun tulee se get together ja tykkään ihan joulusta. Miten teillä? Ehdottomasti 100% jouluihminen ja sitten jotenkin niin vahvasti vielä se niinku joulumusiikki ja kaikki, niin on kyllä tosi tärkeää. Mä veikkaan, että sä oot just se tyyppi, joka lokakuussa alkaa kuuntelemaan Michael Bublé'n, tiedätkö, joulualbumia ja fiilistelet ja Kyllä. kokkailet. Joo, kyllä. Oot sä se? Joo, on. Ja sit... Mun on pakko sanoa, että mä en ole ihan niin jouluihminen, koska musta se on ensinnäkin liian pitkä, se koko kausi. Sen pitäisi olla yksi jouluaatto, happy, ja sen jälkeen joulupäivänä on silleen, hei kiitos, olipa kiva, bye. Ja sitten elämä taas jatkuu. Onko teidän joulu sen näköinen, mitä te olette aina halunneet, että se on? Onko siinä kaikki ne elementit, mitä teidän joulusta tarvitte? Mun joulua on vaivannut siis yli 10 vuotta jo se, että se mun lapsuuden kodissa ei ole ollut saunaa. Siinä on ollut piharakennus, mikä on ollut sauna, mutta se remontoitiin ja lauteet ja kiuas heitettiin mäkeen. Mä yritän niinku puhua vanhemmille, että jonkinlainen pikkumökki voitaisiin pihalle niinku rakentaa saunaksi, että voin vaikka itse tulla kaivamaan perustukset maahan ja näin. No sitä ei vieläkään tapahtunut. Sitten viime jouluna mulla tuli mitta täyteen. Poltit koko paikan. Poltin jotain. Nimittäin huomasin siis Pete Parkkosen Instagramista, että hänellä on tällainen niinku telttasauna. Sitten mä soitin Petelle, että hei, että joulu on pilalla, jos en pääse saunomaan. Voisinko saada telttasaunan lainaan? Hän sanoi, että ei, mutta voit saada sen vuokralle jallupulloa vastaan. Okei, kova hinta. Kyllä, aattona ajan Peten luo ja niin annan jallupullon. Sitten sieltä tuli siis telttasauna, joka on ehkä, sit kun se pystyttää, niin se voi olla yllätys, koska se on ehkä noin 1,5 neliöinen sisätila. Niin se on ihan tällainen yhden hengen. Ihan siis sellainen tällainen, ja sitten sinne joku toinen piknikko pystyy. Niin kuin armeijan kamiina, minkä päälle kasataan sitten kiviä. Mun lapsuuden kodin rannassa kuule aivan yltäpäältä niin kuin noessa ja varpaat ihan jäässä, kun sieltä telttasaunan niin kuin pohjasta tulee läpi ja kaikki. Mutta saunaan päästiin. Olipahan joulusauna, niin? Oli. Tulin sitten sieltä sisälle faijalle, että nyt on kylvettä. Nyt on hyvä joulu. Nyt on onnistunut joulu. Kyllä. Monta astetta saunaa sait? Kyllä siellä oli niinku ihan reilusti yli 30 astetta. Mä oon joulusauna kyllä missannut monesti. Mulla se ei ollut semmonen fundamentaali, mutta on tullut uusi, koska faija laittoi joku aika sitten, se laittoi jakutsi siihen pihalle. Ne nykyään on tämmönen joulujakutsi, on niinku se juttu. Toi on kyllä aika niinku living the life jo. Jep. Joulun alla jakutsi. Se on ihan nice. Hei, napatkaa teidän rotsit ja kaikki. Mennään tonne istuun. Let's do it. Bye bye! Mä oon sitä mieltä, että on hyvä tutustua ihmisiin, pelaa vähän pelejä niiden kanssa. Oota samaa mieltä. Tykkäätkö peleistä, Niko? Mä oikein tiedä. En oo ikinä ollut semmonen peli-ihminen, paitsi jos puhutaan juomapeleistä. Tää on Das Boot, eikö ookin? Me juodaan tästä. Ei me kyllä tästä juoda. Mitä on siis Das? kato kuin ryönänen tää on. Selitä Das Boot. Siis Saksassa juon tommosesta. Siis ihan tällaisesta nahkasesta. Lasisesta on ollut joskus, mutta on mä tuommoisestakin hörppinyt jotain joskus. Tää on saapas mun kotoa. Okei, tää ei oo mikä tahansa saapas. Tää on pervosaapas. Tää saapas on täynnä lippulappusia, missä lukee juttuja. Ja vuorotellen me otetaan se. Ja me vastataan siihen tai selitetään se auki. Hyvä, mä nappaan täältä ensimmäinen. Kenen sanaan luotat vähiten, Elias? Aika paha. Nyt pitäisi varmaan tälleen niinku katkeroituneena muusikkona sanoa, että Suomen hallituksen. Oho! Burn! Big words! My drop. Big words! Just näin. Nää on. Saat ottaa lappusen. Okei. Meni sitten huikamus. Saat ottaa senkin. Okei. Noniin. Miten rakentaisit linnunpesän kylpyhuoneesta löytyvistä tavaroista?
Hyvä kysymys. Joo, hirveä tämmönen helppo. Mulla on sauna kämpellä. Mä ottaisin sen kiulu. Mä ottaisin sen. Sitten siis, koska mulla on aivan jäätävä hammasharjakokoelma, koska mulla on joka rundilla uusi hammasharja aina. Tiedätkö, se on aina se, mikä unohtuu tai menee hukkaan, sit se pitää ostaa jostain. Niin sit mulla on niin paljon, niin mä heittäisin sinne saunakiulun pohjalle niitä hammasharjoja silleen, tiedätkö, niin kuin heinämäisesti, tiedätkö. Heinämäisesti? No, innovuolista on enempää. Silleen, niin mä oon kelannut tätä monesti. Selkeä. Ja sit hammaslangalla siihen puuhun kiinni. No tuo vielä, tota mä Finisheri. mut jep. Mä kysyn sulta, eiks niin? Joo, bring it. Kuvaile, minkälainen olisi maailman kaunein huilu. En mä tiedä instrumenteista niinku yhtään mitään, mutta se on marmorinen. Keep going. Ja siinä olisi joku sellainen niinku eteerinen, mä en tiedä mikä se on, mutta semmonen niinku kevyt sulkamainen niinku verhoilu. Ja sit se koko ajan tuulessa se menee niinku... Siinä on maailman kaunein huilu. Kuulosti kyllä. Kauniin kuulonen. Oli. Huomasitko, että me molemmat vaan suu auki silleen kerro lisää sitä huilusta oikein. Paljon se maksaa se. Mitä sun hampurilaisessa ei missään nimessä saa olla? Huonosti pikkelöityjä sipuleita. Okei. Mahtavaa. Sun vuoro. Mikä on nopein tapa piilottaa ruumis? Sä saat nää helpot. Nopein tapa. Niin vähän niin kuin miten mä siivoon kämpillä. Että yhteen kaappiin kato kaikki. Anoppi tulee. Se ruumis. Ruumis sinne kaappiin. Sitten kaapin ovi kiinni. Sitten, et ei se paras, mutta aivan varmasti nopein. Sängyn alle on kanssa toi lakasee, tiedätkö? Lakasee kaiken sinne. Mitä jääkaapissasi pitää aina olla? Hot sauceja. Mä tykkään tosi paljon sellaisesta niinku perussiipikastiketyyppisestä, joo. Mutta nykyään mä oon tykästynyt sellaiseen vihreeseen. Niinku, se on miedompi, mutta se maku on al dente. Siis hot saucet on myös mun niinkö heikkous. Se on se, että mä kaupassa jää aina jumiin siihen hot sauce hyllylle. Joo. Minkälainen on ärsyttävin ihmistyyppi lennolla? Oi. Vauvat! We agree on that. Aina kun mä matkustan ja mä näen vauvan, niin mä suoraan tilaan valkkaria, vodkaa, kaikki sekaisin, tiedätkö? Että Kaikki nyt sekaisin? nukumaan, joo. Siis mä tiedän, että tästä ei tule hyvä matka. Mut kelaa niitä vanhempia, kun ei ne voi sille mitään. Ne haluaisit, että se ei itke. Ja mä tiedän, ja sen takia se on se hirveä. Sä kysyt, mikä on hirveä matkusta, niin se on se. Mun mielestä tähän storyin on hyvä lopettaa tää peli. Eikö niin? Kiitos Pervo Saapas. We'll meet again. Ja koska tää oli peli, pitää olla voittaja ja pitää olla häviäjä. Joten, I'm sorry, mä tiedän, että sä oot tosi kilpailuhenkinen, eikö niin? Hän voitti. Tästä ei kerrottu, että tää on kilpailu. No, kyllä tää nyt oli peli. Ja pelissä pitää aina olla joku voittaja häviäjä. Mut mulla on rangaistus häviäjälle. Mitä? Mä olin onnittelemassa vasta. No, voit onnitella. Oli hyvä tarina. Oli hyvä tarina. Oli kiva peli. Kiitos. Kiitos, Komi. Erittäin Ja hyvä. kiitos. I'm sorry. Voinko mä kätellä sun Mä en yhtään tiedä, kaunista miten tässä kättä? pitää reagoida. Koska mä oon kuullut muutenkin, että sä oot tosi näppärä käsistäs, niin sä pääset ompelemaan mulle napin. Ei tuu tapahtumaan. Ei kun, kyllä. Ota se neula siitä pois. Reiän saaminen on kaikista vaikea. Jotain nimenomaan joku parin drinksu. Meni! Kova äijä. Sä sait sen, onneksi on. Nyt tässä se on se paita. Sekin on reiästä reikään, niin mietit vaan. Lola vaan niinku droppaa tuolla vaan himmeitä bangeria tuolla. Joo. Mä oon mulla niinku todella huono tää niinku hieno motoriikka. Okei, oot sä ikinä ommellut nappia? Tiedätkö mitä sä teet? 3. luokalla varmaan viimeksi. Okei, no nyt Mutta se... muistan, nyt jotenkin että tuli ihan intuitiivisesti. Mä otin tämän langan, pissin tätä neulaa vasten. Ja jostain syystä mä muistin vaan, että pitää pyörittää nyt näin. Ja sitten Sergei ottaa tosta ja vetää. Niin tän muodostuu nyt tällainen kuin solmu tänne pohjaan. Jos sä oot niinku tossa todella huono kaikista olla siis hienosäädössä ja näppäryydessä, niin missä sä oot huono? No yksi mikä mulla tulee mieleen, mä en tiedä siis onko mä huono siinä, mutta siis mä en saa ajaa autoa meidän keikkareissuilla. Ilmeisesti siis siinä on tällainen juttu liittyy, että jos mä ajan, niin sit me ei ikinä olla keikalla ajoissa. Elikkä mä oon ilmeisesti semmonen aivan niinku liian turvallinen kuski. Mulla on ollut 8 vuotta ajokortti, ei yhtään liikennesakko, ei edes parkkisakkoja, ei mitään, ei yhtään vaaratilanteita. Mä oon ajanut suorastaan täydellisesti. Aika kova. Siis mun mielestä mä ainakin on silleen, että nynnyt kuljettajat, peukku nousee. Mä oon kanssa aika nynny. Mä oon kerran saanut sakon. Monta vuotta sitten, kun kuvattiin sellaista ohjelmaa kuin Tähdet. Ja sitten mä treenasin mun biisiä. Mä lauloin Antti Tuiskuu.
siinä mun tässä niinku kuvassa, minkä se kamera sit otti siinä tien varressa, niin siinä mä laulan ihan nyt. Silmät iso suu auki. Sitten mä menen sinne asemalle ja sit se poliisi näyttää sitä kuvaa. Oot sä vielä niinku mikin kanssa? Ihan tunteella. Joo, ihan tunteella vedän sen. Ois pitänyt ottaa kuva siitä. Mutta... Niin, kai se pitää säästää hei tollanen. Niitä voi mun mielestä pyytää eikä se jostain löydy, joo. Mä oon kuullut huhu, että sä oot ollut just Sivarissa ja ollut pikku hässäkkä. Pitääkö paikkansa? Joo. Mulla siis oli tää vuosi. Mä oon ollut tämän vuoden suorittamassa siviilipalvelusta. Joo. Mä olin sit nuoriso-ohjaajana. Se meni tosi kivasti ja sitten kuitenkin sitten meillä oli keväällä se vähän semmonen isompi stuntti, mikä tehtiin tuolla Rotterdamin suunnalla. Sen jälkeen niin meidän suosio on ollut aika kovassa nousussa sekä Euroopassa että Suomessa myös tosi paljon. Euroviisujen myötä vähän niinku räjähti. Se vähän räjähti. Ja sit se on uskomatonta, mä en vieläkään jotenkin usko, että on sama vuosi. Jossain vaiheessa niin siellä, kun olin nuoriso-ohjaajana, niin sitten siellä alkoi olla aika tämmönen hurmoksellinen meininki. Sitten alkoi ulkopuolisia vähän houkuttelemaan. Somessa alkoi leviään, että missä mä oon ja mitä mä teen niin siellä Sivarissa. Joo. Ja sitten se meni jopa siihen, että mä näin tämmöisen kommentin, että ollaan menossa huomenna katsomaan Nikoa tuohon kellonaikaan, että lähteekö joku mukaan. Ja no mä ajattelin käydä katsoa Nikoa vasta perjantaina tai tiedätkö tällaista. Sitten mä olin aivan silleen vähän siistiä aamulla herätä, tiedätkö, että lähdenpä tässä duuniin. Ja sitten lähteä sinne. Että se meni todella ahistavaksi. Mä hoksasin, että tämä ei ole hyväksi mulle eikä myöskään niille nuorille, ketä siellä on ohjattavissa. Se ei ole kenellekään hyvä, että se on kuitenkin ihan eri rooli, että onko mä kasvattajan roolissa, niin silloin mä teen kasvattajan työtä. Kun taas sitten, että jos mä oon rock-tähti, niin se on hyvin eri juttu. No sitten mä otin sen puheeksi siellä, että nyt stuntti seisee, että mun on pakko päästä pois. Ja sitten mut saatiin siirrettyä sitten toisiin hommiin. Joka päivä 8-4 meet and greet. Niin, siis tuo vähän niin kuin siis silleen sanoa, että lähdekö kattoo Korkeasaaren apinaa. Tuo sama, tiedätkö, lähdetkö kattoo tonne niin Nikoa. Melkoinen kokemus. No on kyllä todella kova story. Miten te niinku sit nollaat? Te ootte kuitenkin aika hektistä vuotta elätte. Te menee hyvin, niin miten te niinku rentoudutte? Onko jotain harrastuksia? Mitä teet? Siis mä aloitin nyt korona-aikana. Mä ompelen. Kato, kun mä rakastan, kuin syvällä se on tossa. Mä että mä muistan, miten tää niinku aloitetaan, mutta ei ole mitään hajua, että miten tää niinku jotenkin solmitaan tää loppuun. Niin mä yritän nyt vaan niinku keksiä tässä jotain tapaa. Mutta siis mä aloitin nyt korona-aikaan niinku siis kestävyysurheilu, tästä niinku ultralajit, eli siis niinku urheilusuoritukset, jotka kestää yli 12 tuntia niin kuin kello ympäri. Jesus Christ. Mä oon miettinyt, että kuka hullu niitä tekee. Mut saatiin niin kuin puhuttua ympäri. Me käytiin tuollaisessa kaukopartiohiihdossa. Mitä se tarkoittaa? Me käytiin siis tekemään semmonen niin kuin lyhyempi versio siitä. Piti hiihtää 75 kilsaa putkeen. Ja siinä piti mennä joku niinku ehkä 12 tuntia tai jotain, siis sille hitaasti reppujen kanssa ja niin umpihanges. Mutta sitten niin heti alkuun eksyttiin, mentiin 10 kilsaa pieleen. Oh Jesus. Me hiihdettiin siis 21 tuntia ja 85 kilometriä. Niin kuin suht putkeen? Ihan putkeen. Välissä juotiin vettä ja sitten syötiin jotain suklaata ja tälleen. Harraste muitakin sitten kuin hiihtoa? No sitten me kesällä käveltiin Helsingistä Lohjalle 64 kilsaa. Se oli niinku tällainen, vähän innostuttiin siitä. On toi hurja. Joo. Lola, Ja miten sä harrastat? Miten sä nollaat? siis mun harrastuksiin kuuluu kynsien lakkaaminen, Joo, hyvä. eläinten täyttäminen. Joo. Ja olin miettinyt, että sut voisi ottaa seuraavaan projektiin, jos mä voisin täyttää sut. Täyttää mut. Ja Mä oon oikeasti kelannut sitä, siis tää ei ole mikään, no on tää vähän vitsi, mut mä oon oikeasti miettinyt, että voiko ihmisen täyttää? Siis niinkö millä? Tiedätkö samalla tavalla kuin täytetään niinku peuroja tai jotain, niin jos mä antaisin luvan siihen, niinku mun kropalle, että sit kun mä devaan, mun lapset saa luvan täyttää mut ja laittaa mut, tiedätkö? Mutta eikö tuo mene tommoseen niinku muumio-meininkiin? En mä tiedä. Eikö se ole silleen vähän niin. Sama juttu? Mut sä oot sitä miettinyt vai? No, se lukee sun testamentissa. Ei se vielä lue. mielelläni mä täytän sut. Sä Hirveän kiinnostaa, mihin se täytetty gogi tulisi? Mun mielestä tulee niinku takan johonkin reunalle, niinku Spider-Man. Miten te himmeä ahistava? En mä tiedä. Oissa Jotta me päästään tästä keskustelusta pois, niin nyt tää nappi on ainakin niin kuin näennäisesti. Näytä. No, en tiedä, kokeile. Et sä oo yhtään niin huono käsistäs kuin mitä mä oon kuullut. Se hei. On se äijä. Se ultramies. Mä laitan takas päälle tän. Eikä aisi hirveästi reikiä sormissa. Vähäsen, mutta kuitenkin. Hei, Euroviisun lavat, okei.
iso juttu, sairaan siistiä. Mikä on tämän paskin keikkapaikka? Mulla tulee pari tosi spessua mieleen. Mutta no yksi on esim. Me oltiin Briteissä vetää Brightonissa. Semmoista oli vielä showcase, eli siellä alan ammattilaisia oli katsoa. Me oltiin paljon pienempi bändi silloin. Okay. Meidän siis showtime oli niinku 12 aamulla. Sitten meillä oli oma krevi roudattu. Meidän rakas Blind Channel Crew oli messissä ja sitten meidän valomies, joka on tosi iso osa meidän showta, se valoshow, niin se oli silleen, että onko valopöytää jossain ja että missä hän voi tehdä, niin ne näytti silleen, että tuossa menee noi tikapuut semmoiselle tämän kokoiselle parvelle, missä on yksi semmoinen valotykki, tiedätkö, mitä voi vääntää näin. High class. Niin, ja sitten se kiipesi sinne ja sitten se sitä yhtä tekemistä ympyrän muotoista. Semmoinen spottivalo. Sitä heilutti aivan armottomasti. Koitti saada jotain strobo-efektiä, tiedätkö, siitä. Näin. Sitten meillä lähti oikein massiivisesti. Eka biisi tulee, sitten me heitettiin kädet ilmaan mun laulajakollega Joelin kanssa, niin Joelilta menee olkapää sijoilta ja käsi tippuu näin. Sitten me oltiin aivan, että oh shit. Sitten Joel juokki takas backerille. Ei siinä, keikka käyntiin. Mä onneksi aloitin sen kappaleen laulamisen, niin mä aloin laulaa. Vetin backerille. Meidän silloinen manageri, niin se veti sieltä olkapään paikalle ja heitti puranaa. Ja sitten oli silleen, että eiköhän vedetä. Ja sitten vedettiin keikka. Ihan hyvin se meni, että ei se, en mä tiedä poikiko se sit ikinä se showcase mitään, mutta... Hässäkkää oli. Joo, se oli ainakin sellainen, että se jäi meille silleen, että ei ikinä enää tonne Brightoniin. Mutta mä dikkaan siitä teidän valomiestä ajatusta siitä, kun se on siellä katossa sen yhden lampun kanssa ja... Tekee niinku jotain käsimerkkejä siinä, että ne saa sitä varjoa. Onko sulla Elias ollut paskoja keikkoja? Me oltiin mukana tällaisella grillikiertueella, tehtiin monta keikkaa, se oli tosi mahtavaa, ne keikat oli hienoja ja näin, mutta se oli rakennettu niin, että se meidän lava oli tässä ja me sinyttiin niinku sinne teille päin ja sitten tässä missä on joulupukki, niin joulupukki nyt niinku myy makkaraa, tai antaa makkaraa ilmaiseksi ihmisille. Ihan lavan edessä oli niinku ihmisiä näin, jotka niinku jonotti siihen makkaratiskille. Ei ne niinku kuunnellut keikkaa tai keskittynyt mitenkään siihen, että me niinku painetaan siellähän täysin. Ja sitten jotenkin siinä tuli se, että okei, mä oon tehnyt tätä niinku suurta taidetta vuosia mun kodissa ja mä esitän tätä nyt teille. Sitten toiset jonottaa siihen sitä makkaraa ja ei huomais mitään. Sivusuuntaan. Mutta oli kato vähän niinku ilmaiset ämpärit, ilmaiset makkarat, missä on niinku fokus. Nyt on siis happy hour. Juomat yhtä kalliita. Fiilis tuplasti parempi. Tervetuloa! Hello! Mikäs tasting-menu sulla on siinä? Noniin. Näytätkö siltä, että mä kokkaan sulle jotain? No et. Kuule, mun pomo haluaisi tehdä uudet drinksut. Joo. Ja mä löysin nää keittiöstä. Että voitte nyt keksiä mulle sitten uudenlaisen drinkin tähän baariin. Okei. Kuulostaa herkulliselta, mitä kaikkea hyvin saakeli. Eli homman nimi siis sokkodrinkki. Teidän tehtävä on siis 4 aineesta täällä näin. Tehdä drinkki silmät sidottuna ja sitten kun se on valmis, niin Lola maistaa ja... En mä oon maistamassa. Mä maistan. Fine, mä maistan. Ja sitten sen drinkin perusteella, kummalla tulee parempi tai huonompi, niin sen perusteella korkataan illan karaoke. Tehkää hyvä drinkki, kai siellä jotain hyvääkin on seassa. Laput silmillä. Okay. On hyvä luukki. Noniin. Kädet pöydälle. Luottakaa vaistoinne. Tehkää please jotain hyvää. N-Y-T. Onks tää nopeuskilpailu? Ei, ihan rauhassa. Kannatko kokonaan? Karva. Noin. Okay. Joo, auta Lola Eliasta, jos tarvii apua. Katsotaan, mitä sä laitoit, Niko. Giniä! Yes! Näkö lähti, mutta hajuaisti ei petä. Vesi! Vesi! Hyvä startti, jätkät! Hyvä! Oh yeah! Tää on just tätä mä etin. Oho. Tää oli sesamsiemenet. Tää oli viinietikka. Mun pitää palkkaa teet tänne aivan loistavia drinkkejä. Sitten meillä on joku. Yksi vielä. Se on siinä. Niko on valmistanut omansa. Se oli siinä. Okei, kiitos. Saat ottaa laput pois silmistä. Saatte pillit. myös sekoittaa, jos te haluatte. Joo, no sehän on hyvä idea. Joo. Täällä on vesi, seesamin siemenet. Sitten täällä on ketsuppi ja viinietikka. Nää oli Eliaksen. Joo. Täällä oli tabasko ja myös viinietikka. Sitten sulla oli salaatti ja sulla oli gini. Eli täällä on alkoholia. No, mikä on drinkin nimi? Elias Kaskinen ja Darrapäivän sankari. On hyvä!
Aivan loistava. Elias Kaskinen ja Darrapäivän sankarit. Mä maistan nyt. Tää on vahva tää etikka täällä. Panoin nyt kaikki. Kyllä toi naama kertoo, että se on tosi hyvä. Bueno, italiano. Tää on niin tulinen. Ja etikainen. Tää on nimensä vertainen. Haluatko maistaa omaa teosta? Se oli oikeesti aika pahaa. Todella tulinen. Tuo oli oikeesti ihan kunnon settiä. Ja eikö se ollut jotenkin se etikka aika kitkerä? Sitten on tää. Joo, ihan ok. Mulla tuli hiki katsoa sitä. Elias, drinkin nimi. No mä tos mietin, että mikä se nimi voisi olla, mutta jotenkin kun se on tuollainen improvisoitu drinkki, joka vielä valmistettiin laput silmillä, niin sen nimi on, että Didn't see that one coming. Well, let's just say I didn't see this one coming. Toi ketsuppi ja... Kyllä toi tulee suoraan toisesta ovesta tulos tänä iltana. Ei toi näytä siltä, että sä haluaa olla missään. Se etikka tavallaan taittaa sitä ketsuppia ja vettä vähän. Perhana, kun on pahaa! Ja sit se sesami siemen, mä ajattelin, että se tuo siihen sellaista tietynlaista rakennetta. Truth be told, I didn't see that one coming. Please maista omas. Come on, be a champ. Paperia. Oliko tyynit setit? Ui, potkii. Eliaksen drinkki. Aivan järkyttävää sontaa. Sanoisin pahinta, mitä mä oon pitkän aikaa maistanut millään tavalla mistään. Mutta tää Nikon drinkki, niin tää meni niinku suoraan johonkin niinku aisteihin, et niinku kuole gogi. Et mieluummin kuin juot enää tätä. Joten sen takia mun on nyt pakko sanoa, että Niko, sä oot hävinnyt tän kilpailun. Tää on liian rajuu tää sun kama ja sen takia sä voit korkata meidän karaoken! Eiks niin? 2 asiaa, mistä mä en diggaa, ne on pelit ja karaoke. No niin, home run! Heitätkö mulle ne karaoke-lappuset sieltä, Elias? Ja yksi kynä, jos if you may. Nimittäin on aika laittaa biisiä sisään, Niko. Mikä on sun karaoke-nimi? Joo. Joku off the tap. Mä käytin kaikki mun nimiehdotukset niin tuolle drinkille. Niin. Ehkä mä oon sit se Darrapäivän sankari. Sä oot se. Mä kirjoitan karaoke-lappua aina, että illan pääesiintyjä. On muuten hyvä. Aika mieti 8 minuuttia illan pääesiintyjä. Tuo on loistavaa. Mä varastan ton. Mun on pakko nimittäin joskus testaa toi. Ja seuraavana illan pääesiintyjä. Siinä on lappua sisään. Sä pääst ihan kohta laulaa. Onks teillä jotain... Te ootte kuitenkin niinku artisteja ammatiltaan, niin laulatteko karaoke? No mä en ikinä laula karaoke. Mä en lähtökohtaisesti. Viimeisin karaoke-kokemus oli viime keväänä. Mentiin käymään Oulussa, meidän kotikaupungissa, ja siellä sitten kun oltiin viettämässä iltaa, niin totta kai baarissa sitten Darkside oli tullut karaokeen. Oi kova. Ja sit, Oma biisi. Siis mä en osannut jotenkin vetää sitä. Mä lähdin ihan väärä. Mä aloin laulan kakkossäkeistön ja ykkössäkeistön tilalle, ja sit se tausta ei ollut se ei ollut se meidän oma, vaan se on niinku semmonen recreated karaoke-juttu. Okay. Ja sitten mä en osannut edes omaa biisiä vetää karaokeessa, elikkä... Ootko huomannut, että siinä menee ne sanat silleen? Niin, niitä voi lukea. No, ilmeisesti. Näin mulle on karaokeesta kerrottu. Mutta siis tosi huonoja karaoke-kokemuksia. Tänään ehkä yksi lisää. Mahtava. No mut hei. Mun puolesta startataan karaoke, eiks niin Lola? Nyt meillä on illan ensimmäinen esiintyjä valmiina. Hän laulaa meille sitten karaoketta. Nimi on Darrapäivän sankari, Juice, 15 yö. Wey! Call me the motherfucking Jew. Sun kanssas katson maailmaa ja samaa unta näen, kuin huudan rakkauteni perään. Sun kainalosi käperryjä, jos sallit yöksi jää, ja kun aamu on, en tiedä mistä herään. Sun kanssas katson maailmaa ja samaa unta näen,
Everybody put your motherfucking hands out! Merry fucking Christmas.